mä oon nyt tosiaan täällä 3 vuotta ja mä oon alkanut huomata semmoista trendiä, että oppilaat mieluummin nykyään toivoo enemmän näitä päditehtäviä. Että jossain kohtaa mulla oli vielä vaihtoehto, että saa ottaa joko paperin tai pädin, mutta sitten on ihan semmoisia ryhmiä, jotka on suoraan sanonut, että ei ollut papereita, koska ne katoo, niin sitten he valitsee sen pädin. Ja me tehdään sitten kotitehtäviä, jos tulee usein. Kun maailma menee eteenpäin, että tämmöisiä laitteita tulee enemmän, että se pitäisi niin kuin opettaa kaikille se mahdollisuus, että niin kuin just kuulokkeet ja kynät ja näppäimistöt, että kaikki tulee niin kuin osaamaan sen, että jos semmoisia, että no en mä, ei mulla ollut koulussa tällaista, että mitä mä nyt teen, niin se pitäisi niin kuin aikuisia alkaa opettelemaan, se alkaa olla tosi haastavaa, että suosittelee, että kaikkiin kouluihin tulisi tällaiset. Opettajana niin kun antaa mahdollisuuden kehittää sitä omaa opetusta. Eli sitten kun tulee enemmän näitä erilaisia välineitä siihen käyttöön, niin sitten se antaa taas ehkä itselle semmoista lisämotivaatiota ja innostusta lähteä kehittämään omia juttuja, ettei lähde vaan turhaan samoille poluille joka kerta. Mulla on välillä vaikeuksia keskittyä tunnilla. Se on hyvä laittaa kuulokkeen päähän semmoinen white noise, laittaa taustalle, pystyy keskittymään. Eikä sitten se ei häiritse muita oppilaita ja muiden opetusta. Ja se on muutenkin kiva, jos vaikka tulee niinku kuuntelu, ymmärtämisjuttu, niin sitten pystyy laittaa kuulokkeet, eikä ole semmoinen hirveä kakofonia, kun kaikki kuuntelee sitä samaa eri aikaa. Kieltenopettajana jälleen voin sanoa, että nyt joitain semmoisia kuulunymmärrystehtäviä esimerkiksi tehdään itsenäisesti, että oppilaat pystyy itse kuuntelemaan. Ja sitten tarvittaessa just palata tiettyihin kohtiin, kuunnella uudestaan ja vastata. Eli kyllä toi niin kielten oppimiseen on tosi tärkeä ja hyvä ominaisuus, että on ne kuulokkeet ja pystyy etenemään omassa tahdissa. Sen lisäksi, kun meillä on niitä suullisia esityksiä, niin kyllähän niin kuin äänenlaatu ja kaikki tämmöinen on huomattavasti parempaa, kun saa käyttää niitä kuulokkeita. No se, että pitäisi palata takaisin siihen elämään ilman näppistä, niin en missään nimessä vaihtaisi, koska toi näppis helpottaa niin paljon sitä omaa työskentelyä ja tekemistä. Ja se just, että siinä ei puolet ruutua ole sitä näppistä, mikä niin on ollut ennen. Niin todellakin haluan pitää näppikseni ehdottomasti. Helpottaa kovasti sitä opettamista ja myös oppilaidesta opiskelua. Ja mäkin olen huomannut, että se on tosi kivaa, koska siinä voi kädet olla paremmassa asennossa. Ja sitten samaan aikaan, koska mä en ole niin paljon käyttänyt tietokone-näppäimistöä ennen, niin siinä on ollut hyvä harjoitella sen käyttöä. Mä oon tosi paljon tykännyt käyttää sitä kynää, että jos pitää ottaa kuvan jostain ja sitten siihen pitää kirjoittaa jotain, niin sitten sen kynän käyttö on mulle ainakin paljon mukavampaa kuin sormen. Ja sitten se on myös kivaa, jos sen käden voi niinku laskea siihen pädille, jos pitäisin piirtää jotain. Ja kyllähän se tuo niinku erilaisia opetteluvaihtoehtoja niinku niiden kirjojen rinnalle. Ja sitten voi just, toi netin käyttö on niin tärkeetä, ja sitten tällaiset kuulokkeet ja kynät sun muut, niin ne tulee niinku, jos niitä oppii nyt käyttää, niin ne helpottaa tosi paljon tulevaisuudessa kaikkea, mitä voi tehdä. Niin kyllä se niinku mun mielestä tosi hyvä idea on, että ainakin jossain määrin käyttää jotain tällaista.